Maailma on aivan mahtavaa musiikkia täynnä ja myöskin räiskyviä ihmisiä täynnä. Olemme saaneet Kurikkaleveen vieraksi Erja Lyytisen. Lämpimästi tervetuloa Kurikkaan. Kiitos oikein paljon. No, sut tunnetaan hyvänä kitaristina, sut tunnetaan maailman parhaana kitaristina ja oliko maailman parhaana blues-kitaristina ja maailman toisiksi parhaimpana kitaristina, oliko se näin? Jotenkin taidat viitata varmaan siihen European Blues Awardseihin, jossa sitten sain muutama vuosi sitten kunnian olla ykköspallilla. Joo, kyllähän näitä tunnustuksia on tullut ja ne on kyllä hienoja juttuja, ehdottomasti. No sä et ole aloittanut kumminkaan viime vuonna vielä kitaran soittoa, mutta koska sä oot tarttunut ensimmäisen kerran kitaraan ja miksi just kitara? No sille ehkä vakavissani aloin soittaa joskus 15-vuotiaana sähkökitaraa ja siis meillä on niinku musikaalinen perhe ja sit sieltä on niinku saanut eväät tähän kaikkeen soittamiseen ja kitarassa kiinnosti tietenkin se solistipuoli, mutta sit sillä pystyi niinku säästämään myös itseensä lauluja ja näin, että se oli tosi monipuolinen. Se ei aivan pienellä harjoittelulla tuu. Ootko sä nuorena tehnyt mitään muuta kuin soittanut kitaraa? Toisaalta mä kysyn, että onko sä aikuisena tehnyt muuta kuin soittanut kitaraa? Kyllä mä teen paljon muutakin. Ja kyllähän se niinku harjoittelu tietenkin monta tuntia päivässä vaatii, että pääsee semmoiseen tietylle tasolle. Ja mä aloitin viulunsoiton 7-vuotiaana ja jotenkin siellä konservatoriokasvattina sitten niin kun, oppi siihen semmoiseen niin kun, treeniohjelmaa ja tietynlaiseen niin kuin itsekuriin sen treenaamisen suhteen. Sitten se samaa siirtyi myös sähkökitarasoittoon ja sillä tiellä ollaan edelleen. Monesti bluesia pidetään semmosena, että kaikkien täytyy koko ajan tutkia, että mitä tapahtuu seuraavaksi, mihin me reagoidaan, kuinka me reagoidaan. Onko sun kappaleet miten paljon ennalta käsi? Onko ne semmoiset, että se on joka ilta samanlainen vai onko sulla vapautta lavalla toteuttaa itteesi? No kyllä niissä semmoisia variaatioita tulee, että toki on sitten aika paljon biiseissä semmoisia tiettyjä niin kuin kitarajuttuja tai sovituksia, mitkä on niin kuin ennalta sävellettyjä ja menee aika paljon samalla tavalla kuin ne on niin kuin alkuperäisesti ollut, mutta totta kai niin kuin studiossakin sä teet biisin, niin se livenä kuitenkin vähän elää semmoista omaa elämäänsä ja studiossa voit tehdä niin kuin monta trackia, kitaratrackia, niitä saattaa olla parikymmentäkin siellä, mutta sitten sun pitää jotenkin se yhdistää semmoiseksi yhdeksi, koska sä oot vaan yksi ihminen, sä otat yksin ne kaikki kitarajutut siinä, niin sitten täytyy jotenkin muokata siihen niin kuin sopivaksi siihen live-tilanteeseen. Mä jostain luin sinun haastattelua ja sä kerroit tästä, että sä myöskin pyrit tuomaan sanomaa kitarasoololla. Se ei ole varmaan kovin helppo tehtävä. No siis tarina. Ehkä se on just se, mitä niin kitarasooloissa itse pyrin kertomaan, että se niin alkaa jostain ja päättyy johonkin ja sitten siellä välillä tapahtuu kaikenlaista ja näin. Että se on mielenkiintoista. Mä katsoin myöskin, oliko se 6:30 ohjelma Yle, missä sä nimenomaan, tai te puhuitte siitä, että onko kitarasoolo, onko musiikki yleensäkin universaalia, että vaikka välttämättä sä oot tehnyt myöskin suomenkielisiä biisejä ja levyttänyt niitä, jos tämmöistä esittää ulkomailla, niin se kuulija kuitenkin saa kiinni sitä tunteesta ja tunnelmasta, mitä artisti yrittää esittää. Mutta onko se näin, että se on todellakin universaalia? Kyllä mä uskon näin ja vaikkei sanoja ymmärtäskään, niin sen niin kuin musiikin, sen fiiliksen voi kyllä tuntea, että kyllä se niin kuin siellä sanoja ei tarvita, sanotaan näin. Mutta toki niin kuin tarina sit, kun laulaa jotain tekstiä, niin se niin kuin aukeaa ehkä nopeammin tietyllä tavalla, koska sulle sanotetaan se asia niin kuin hyvin selkeästi, että okei, nyt on taivas on synkkä ja tumma ja mulla on huono olla. Mutta sitten niin kuin musiikin kautta, niin jos ei ole tekstiä, niin siinä on ehkä enemmän tulkinnanvaraisuutta sitten. No, sulta tuli aivan muutama päivä sitten Diamonds on the Road live-albumi, mikä on tästä 30 kilometrin päässä äänitetty, näytetään myöskin ihan yleisölle. Ja ensinnäkin mä oon ymmärtänyt myöskin sinusta sen, että niin kun tämä on ainut oikea levymuoto, eli vinyylilevy. Muut ei ole oikeita, onko se näin? No kyllä siis vinyylit on todellakin tehneet comebackin tässä niin kuin parin vuoden aikana ja vinyylet kuunnellaan tosi paljon enemmän kuin pitkään aikaan. Itsekin kuuntelen vinyyleitä kotosalla, että harvemmin laitan sieltä Spotifysta jonkun listan pyörimään, mutta kyllä teen sitäkin totta kai sitten myös keikkareissuilla, että se on niin kuin tavallaan semmoinen käytännöllinen tapa kuunnella musiikkia, mutta sitten jos mä haluan niin kuin
fiilistellä ja vähän semmoista syvempää kokemusta, niin kyllä mä sanon, että vinyyli se pitää olla. No puhutaan, nykyään kuunnellaan sitä, tämä on soitetuin hitti, minä kuuntelen tätä, seuraavan artistin soitetuin hitti. Mutta entä kun ruvetaan tekemään vaikka kokonaista albumia, sillä sun täytyy miettiä, miten sä viet tunnelmaa ja muuta. Mutta onko se samanlainen se läpivienti, mitä tehdään esimerkiksi keikalle? Tämä on live-albumi. Onko tämä itse asiassa sama järjestys, mitä Seinäjoella kuultiin, vai onko järjestystä muokattu? Ei ole muokattu järjestystä, ainakaan CD-llä. Tuossa vinyylillä piti tehdä muutamia ratkaisuja, koska siellä on niin kun vinyylin pituus, siinä on niin kun tietyt lainalaisuudet, miten pitkä niin kun se puoli voi olla, että äänen laatu ei kärsi. Et siinä taidettiin jotakin parin biisin paikkaa vaihtaa, että joku meni jollekin toisen paikkaan, mutta hyvin niin kuin pitkälle kyllä on sitä, mitä siellä keikallakin soitettiin. Tuossa mä tätä on näytellyt ympäri kurikkaa tätä albumia, nyt kun mä tämän vihdoin sain käteen, niin eräs nuori kysyi, miksi tässä on niin kuin vain 2 biisiä tässä, niin kuin onko tässä niin kuin tuolla levyllä vain 2 biisiä, mutta se on sen levyn puolella 2. Miksi? No katsopa niiden kestoa. Eli voiko blues-biisiä tehdä 4 minuuttia vai pitääkö se olla 12-minuuttinen, kun puhutaan livestä? No tuolla niinku just katsellaan tuossa toi C-puolella on 2 kappaletta. Siellä on You Talk Dirty ja Wedding Day, ja Wedding Day näyttää olla 11 minuuttia 35 sekuntia. Niin just tätä, kun mitä sanoit aikaisemmin, niin kyllähän ne biisit saa siis joka ilta niin kuin vähän erilaista kulmaa. Ja joskus tunnelma fiilis vie mennessä ja sooloista saattaa tulla pidempiä. Itse asiassa Wedding Day on yksi mun suosikkibiisi tältä albumilta. Mä kuuntelen pikaisesti tätä. Mä kuuntelin sen 11 minuuttia pikaisesti sitä yhtä biisiä. Siis se on, mä en oikein tiedä miten, onko se potpuri, onko se kokonaisuus, onko se yksi albumi 11 minuuttiin vai onko se kaikki sun lempibiisit vai mikä, mutta se on hämmästyttävä. Siinä on vaikutteita siis Jet Topista, mä tuli joku Uriah Heep, Deep Purple mieleen, että se on niinku aivan käsittämätön, mitä on tungettu yhteen biisiin. Miten sä oot tämmöisen tehnyt? No se onkin hyvä kysymys, kun kappale oli, niin kuin alkuperäisesti tehtiin se tuommoiselle Another World-nimiselle albumille vuonna 2019, ja siinä oli vielä slide-kitaran maestro Sonny Landreth soittamassa mukana, ja olisiko se ollut just semmoinen 4,5-minuuttinen kappale, mutta sitten livenä siihen on tullut sitten se 7-minuuttinen kitarasoolo, missä tapahtuu kaikkea mahdollista. Siellä on vähän Edith Piafia ja niin kuin sanoit, niin varmasti just noin Uriah Heep, Deep Purple-vaikutteet sieltä kuuluu ja tollainen niin kuin rockibiletys. No mikä se sun esikuva on ollut silloin nuorena? Ketä sä oot kuunnellut ja tajunnut, että hei, mä haluan soittaa bluesia? Niin ajat bluesille oikein. No, tai rockille? No rockille, siis kuuntelin aika monipuolisesti musiikkia silloin nuorena, mutta ehkä just enemmän kuitenkin semmoisen rockin ja popin puolella, että kyllä kaikki Ingi Malmsteenit on kuunneltu ja Anthraxit ja Metallicat ja muut. Että sit bluesista jotenkin semmoinen kärpänen, kun kuuntelin Ray Charlesia, Coco Tayloria ja Bonnie Raitia, että ne oli semmoiset ensimmäiset niin kun ehkä selkeästi vähän bluesahtavat artistit. Että sieltä se löytyy siis. Tuommoista ajattomasta musiikista, mikä on sattumalta tehty 70-luvulla ja 80-luvulla. No me ruvetaan päästämään sua. Itse asiassa sulla alkaa keikka hyvin pian. Tuolla mä en pidättele kauempaa. Sanon nyt vielä jotain. Mä tiedän, että tuolla katsomossa on myöskin semmosia nuoria, jotka haluaa sitä, hei, myöskin Kurikastakin voisi vaikka nousta. Ja Suomesta pystyy nousemaan maailman parhaimmaksi ja huipulle. Sano joku sudenkuoppa, minkä tietämällä voisi sen välttää. No sanoisinko näin, että ei niin kuin paikkakunnalla ole väliä, että sisulla ja sit periksi antamattomuudella on väliä, että jaksaa yrittää ja mennä eteenpäin ja jos haluaa jotain instrumenttia vaikka soittaa, niin harjoittelee sitä ja pyrkii sitä kohti, mikä niin kuin itseä kiinnostaa, niin kyllä se sitten tuottaa tulosta. Ei mulla ole tähän mitään lisättävää. Sä kierrät vielä Suomessa ja sitten jatkat vielä ulkomaillekin ilmeisesti. Ei mitään, kiitokset ja piipahdet Kurikkaliven vieraana ja oikein hyvää keikkaa tälle illalla. Kiitos teille.